tänään muutama sana kengityksestä, jalkojen hoidosta, kengitysongelmista ja sen sellaisista asioista. Eli ihan alkuun, niin kengittäjän ongelmahan ei ole se, että hevonen ei osaa käyttäytyä, eli se ei ole kengittäjän asia kouluttaa hevosia siihen, että ne käyttäytyy, vaan se on omistajan tehtävä. Ja nyt mä kerron muutaman vinkin siihen, että millä tavalla me päästään edesauttamaan sitä, että se kengitys sujuisi hyvin. Mulla on tässä avustaja, joka antaa nameja ja pyydetään suoraan ja pikkusen perustumaan. Noin. Lähdetään liikenteeseen siitä ajatuksesta, että kun hevosella on 4 jalkaa, niin kun yhden nostaa ilmaan, niin se pitäisi pystyä seisomaan niillä 3 jalalla. Ja moni hevonen tekee sitä, että kengittäjä on sitten se 4. jalka, eli mä otan sen kengittäjän sylissä. Ja se aika helposti johtuu siitä, että kun me lähdetään nostamaan perinteisesti hevosen jalkaa ylös, niin ainakin mut on opetettu pikkutyttönä siihen, että pukataan vähän yliä tuohon. Ja sitten kun se hevonen rupeaa keventämään tätä jalkaa, niin napataan se sieltä alta pois. Jolloin me vähän opetetaan se hevonen siihen, että se on luvallista nojata ihmiseen, niin muutetaan se ajatus sillä tavalla, että opetetaan se hevonen siihen, että se nostaa sen jalan itse ja pysyy niillä 3 omalla jalalla ja tämä, mikä on ylhäällä, pysyy kevyenä. Ja me lähdetään opettamaan hevosta ihan semmoisella asialla. Keskitys vähän pakki. Mä lähden kevyesti koputtamaan, mulla on nyt kaviokoukku, se voi olla sit ihan mikä tahansa harja tai vaikka ihan sormella tai millä tykkäätte. Niin mä lähden koputtamaan hevosta jalkaan. Ja yleensä ensimmäinen reaktio hevosella on se, että se nostaa jalan, kun aikansa tätä koputtelee. Se tulee semmoinen olo, että hei, mitä sä oikein teet? Ja siinä kohtaa, kun se rupeaa keventämään, täältä Roni antaa namin. Lore lapsettaa, mutta se on ihan normaalia, ei anneta sen häiritä meitä. Ja uudestaan. Mä lähden koputtamaan jalkaa. Lore nostaa jalan. Noin. Ja saa namin. Koputetaan jalkaa. Hyvä! Noin. Taitava. Ja sitten me voidaan ruveta pitkittämään tätä aikaa, että se pitää jalkaa itse ylhäällä. Sillä, että me pidennetään vähän tuota palkkausväliä. Elikkä opetetaan siihen, että sen namin saakin vasta sitten, kun on hetken aikaa pitänyt jalan ylhäällä. Taas koputellaan. Hyvä, jalka on ylhäällä vielä vähän lisää. Noin. Ja namin. Hyvä. Ja pikkuhiljaa jatketaan. Ja hetken päästä se hevonen oppii vaikka seisomaan tällä tavalla 3 jalalla. Ja sitten, kun me ollaan opetettu hevonen siihen saakka, että otetaan taas vähän pakkia, Lore voisi keskittyä. Mutta pystyy, eikö niin? Kun me ollaan saatu hevonen oppimaan siihen, että se antaa jalkansa tänne, niin opetetaan se semmoiseksi, että tämä jalka on oikeasti kevyt. Et mä en missään tapauksessa halua, että tämä oppii siihen, että se voi nojailla mun päälle. Ja sitten siihen kengitykseen. Niin se ei ole sama asia, kun kengittäjä kengittää hevosta, niin se hevonen joutuu olemaan ihan erilaisessa asennossa kengittäjän kanssa, kun silloin kun ihminen putsaa kavioita. Niin opetetaan siihen, että jalka nousee, kun pyydetään, kops. Noin. Ja sitten me voidaan ruveta hiukan pyörittämään tätä jalkaa, tekemään tämmöistä pyörittävää liikettä. Otetaan vähän tätä jalkaa tänne sivulle, koska kun kengittäjä ottaa jalan jalkojen väliin, niin tämä jalka joutuu hiukan tuolta hevosen kehon alta pois. Treenataan tätä. Kun Lore antaa vähän tänne myöden, mä sanon nami. Nami. Hyvä. Ja sitten kun hevonen on oppinut tämän, niin tätä jumppaa voi tehdä ja palkata sitten itse, ettei tarvi olla kahta. Mutta tässä tämmöinen pikakurssi siihen, että millä tavalla me päästään jo aika pitkälle sen asian kanssa, että siinä kengityksessä ei tulisi niitä ongelmia. Opetetaan nostaa jalkaa ja seisomaan
omilla töppösillä. Palataan jossain kohtaa sitten niihin muihin ongelmiin, mitkä liittyy kengitystä, mutta lähdetään tällä nyt treenaamaan. Hyvä, kiitos. Nähdään taas. Heippa.